Onnittelut Juhani vahvasta Q2-tuloksesta. Joudutte antamaan ennakkotietoja positiivisen tulosvaroituksen muodossa. Ylittikö tämä toinen neljännes teidän omat odotukset jollain tavalla? No kyllä Q2 me ollaan tosi tyytyväisiä, että kyllähän se meni vahvasti ja tietysti tulosparannus oli merkittävä, että siinä mielessä oli perusteltua antaa ennakkotietoja. No nyt on takana erittäin vahva alkuvuosi. Miltä tuo loppuvuosi näyttää? No, me uskotaan edelleenkin, että meidän liikevaihto tulee kehittymään myönteisesti. Meillä on sanottu edelleenkin, että liikevaihto kasvaa koko vuoden osalta ja me ollaan hieman korjattu myöskin tätä tuloshaarukkaan alalaitaa sen suhteen. Operaattoreiden investoinnit on tällä hetkellä kehittyneet aika niihkeästi nähtävissä monista alan yrityksistä, mutta teillä business tuntuu kasvavan hyvin. Minkä takia Comptel kasvaa, kun operaattoreiden investoinnit ei olennaisesti kasvanut? No, täytyy muistaa, että tämä on valtavan iso markkina, koko telekom-markkina, niin telekom-verkkomarkkina kuin telekom-IT-markkina. Ja tietysti meidän ajatuksena on ollut jo muutama vuosi sitten, kun valittiin näitä investointikohteita, että valitaan sellaisia segmenttejä, jotka meidän käsityksen mukaan voi kasvaa keskimääräistä markkinakasvua nopeammin ja sitten toisaalta sellaisia segmenttejä, missä meillä on erittäin hyvät mahdollisuudet ottaa markkinaosuutta ja erottua kilpailijoista. Ja me ollaan kohtuu hyvin onnistuttu tässä ja se näkyy tietysti myös tässä kasvuluvissa. Yksi kiinnostava teidän uusi kasvuaihe on tämä Forward-tuote, joka sai ensimmäisen merkittävän sopimuksen ja on ilmeisesti herättänyt hyvää kiinnostusta alalla. Miten kilpailu, onko kilpailijat heränneet tähän Forwardiin ja onko näköpiirissä, että kilpaileva tuote olisi tulossa? Toistaiseksi ei ole merkkejä tästä, että me ollaan kyllä uskotaan, että meillä on tällä hetkellä uniikki ratkaisu ja me ollaan tietysti hirveän tyytyväisiä siitä, että nyt me saatiin ensimmäinen tällainen asiakas, joka todella edustaa tätä kohdemarkkinaa, että meidän ajatuksena on siis, että miten liitetään seuraavat 2 miljardia kuluttajaa internettiin ja tähän tapahtuu lähinnä kehittyvillä markkinoilla. Onko tämä Forward-ratkaisu sellainen, mikä olisi helposti kilpailijoiden kopioitavissa? No, ideatasolla tietysti se on kohtuu helppo esittää kalvoilla, että näin se toimii ja näin poispäin, mutta että kyllä se, että sen saa oikeasti toimimaan ja asiakkaiden käännökyyden ruudulla, niin vaatii aika paljon enemmän ja toistaiseksi ollaan tässä ihan hyvin onnistuttu ja pyritään toki tietysti nyt kiihdyttämään vaan vauhtia. Business Comptelilla luistaa nyt erittäin hyvin, mutta mitkä on yhtiön haasteita ja heikkouksia, missä pitäisi parantaa? Parantamiskohteita on aina paljon ja tietysti niin kun, jos ajattelee meidän asiakaskuntaa, että nehän on erittäin toisaalta vaativia asiakkaita ja toisaalta tämä teknologiaympäristö on kohtuu kompleksista ja kyllä se näin menee, että me ollaan heidän silmissään yhtä hyvä kuin meidän viimeinen toimitus ja kyllä me jatkuvasti pitää fokusoida laatuun ja luotettavuuteen, että se on aivan keskeinen asia ja tietysti niin kuin muitakin osa-alueita yksellä merkittävän tietysti henkilöstön jatkuva kehittäminen, että me ollaan kasvetaan, me rekrytoidaan uusia ihmisiä ja on tärkeää, että me pidetään heidän osaamisestaan ja viihtyvyydestään myös huolta. Kiitos Juhani ja tsemppiä loppuvuoteen. Kiitos.